Joo, sehän on aamu. Kello on 8.15 ja meikä on menossa tuohon nyt tuohon yleisurheilukentälle ja alkaa maratonin juoksu. Ja se tekee 105 kierrosta kaikkiaan. Ja minähän puolimaratonin ja 30 juoksin maantiellä, mutta sitten minä sen älysin itsekin, että tuolla reitillä, minkä minä olen juossut tähän asti tai toiseen, mihinkä suuntaan tahansa, niin ne on aika mäkisiä ja sitten siinä on semmosia hyviä mäkejä, niin nyt juostaan maraton, niin sitten ihan tasaisella. Joo, siinä menen ekaa kymppini, alle 49 minuuttia. Tahti on hyvä, vahtikestävyys on kasvanut. Itse asiassa siinä tuli minun kympin ennätys. 18 000 askelta tultu. 17 kilometriä. Paljonko tuo on 17 jotta ja alle 1,5 tunni. Ihan hyvä vauhti on vieläkin. Puolimaratonin osuus 1,47. Tunti 47 minuuttia, niin viimeis minä juoksin sen 2,10. Että on huima parannus. Yli 25 kilometriä tultu ja jaloissa tuntuu semmonen pien paine, mutta ongelmat alakkaa sitten 30 jälkeen, jos ne kunnolla alakkaa. Katsotaan sitten. 35 kilometrin jälkeen niin minä irttaudun tuolta radalta. Minun on pakko lähteä juoksemaan vaihtomaisemata, että suon tämä loppuun ja nyt on tosiaan se juokseminen sitten alkanut. Että 3-5 jälkeen niin tuntuu jalossa jo aikaa. En osaa kuvailla sitä tunnetta, mutta aika kippeet jalat on. Joo, se on viimeinen kilometri menössä. 3-5-9 oli aika, kun 41 kilometriä. Eli männö pieni 4 tunnin, mutta ei pahasti. Ei pahasti, että tyytyminen on, jalat toimii suht hyvin vielä. Vielä, mutta kyllähän sinä tuntuu, että on jo juosta. Ja pakko oli sieltä lähteä tämän maantielle, että mä loppu vetämään, kun sitten siinä alkoi vielä joku jalkapallolla peli tai harjoitukset, niin koko ajan lentää palloja siihen raalle. Tämän se loppuun tielläkin. Nautiskellaan viimeinen kilometri vielä. No niin, siinä on tatsit. Katsottapas nyt. 4.08 meni aikko. Kaksia ja vauhit nähdään tuosta. Tosiaan puolimaraton aika 1.47. Se parani reilusti. Reilusti tuli parannusta siinä puolimaratonin. Ja kymppikkihän meni. Siinäkinhän tuli se kympin ennätys. Eli sekin meni alle 50. Paljonko se on 47 jotta. Tuossa näkyy nyt tuota kilometrivaahtia. Se on tuossa ollut ihan hyvä tuo 5 minuutin päälle. Tuossa mennään. Tuossa 27 kilometrin jälkeen niin on alkanut vähän nousta tuo. Sitten tuo loppu, niin tuolla varsin, niin 7 minuutin mennyt reippaasti nuo kilometrin vaati. Mutta kaiken kaikkiaan niin on tyytyväinen tähän. Tyytyväinen on tähän suoritukseen, että Mutta eipä siinä sen kummosempia. Maratoni suoritettu näihin kuviin ja näihin tunnelmiin.